Hei kaikille, olen Eleonora Prinz ja olen asunut Suomessa yli 7 vuotta. Olen syvästi intohimoinen palvelumuotoiluun ja design thinking ja olen toiminut fasilitaattorina autajien tiimejä ja yksilöitä innovoimaan ja ratkaisemaan ongelmia luovilla tavoilla. Suoritin englannin kielen ja vieraan kirjallisuuden tutkinnon ja sitten vaihtelin tohtoriksi kielitieteestä. Tämä antoi minulle mahdollisuuden työskennellä yliopistolektorina. Mä opetin englannin stilistiikkaa, leksikologiaa, antiikkikieliä yli 6 vuoden ajan. Urani on vienyt minut monille eri alueille ja maihin, kuten IT- ja rakennusalalle ja kehitysalalle Tatarstanissa, matkatoimistoon Thaimaassa, UX-tutkijana, suunnittelijana ja UX-tutkijaksi, palvelumuotoilijaksi Suomessa. Ja joulukuussa mä valmistuin ammattikorkeakoulun MBA-ohjelmasta palveluinnovaatioiden ja muotoilun alalta. Ja mä voin sanoa, että Suomeen muutto oli toinen maahanmuuttokokemukseni ja olen iloinen voidessani kehittää suomen kielen taitoini tällä. On ollut jännittävä ja haastava palaa koulutusjärjestelmään ja nyt tavoitteeni on ryhtyä palvelumuotoilun ja design thinking kurssien opettajaksi Suomessa. Lisäksi olen taiteilija ja taide on ollut merkittävä osa elämäni. Se on antanut minua ilmaisemaan itseäni kuvien ja ei-sanallisten työkalujen avulla. Olen Suomen akvarellitaiteen yhdistyksen jäsen ja olen saanut kunnian edustaa Suomea kansainvälisessä taidenäyttelyssä. Ja olen todella innostunut liittymään tähän ohjelmaan ja odotan innolla yhteistyötä ja yhdessä kasvamista. Uskon, että voimme oppia toisiltamme ja tukea toisiamme tämän matkan ajalta. Kiitos tästä mahdollisuudesta ja hei hei!